No hei kaikki rakkaat katsojat, se on Luomu V täällä pitkästä aikaa. Hei, arvatkaa mitä? Mua on pyydetty hostamaan ensimmäiset bardit. Tai siis Luomu V on pyydetty hostaamaan erään tosi hyvän tyypin, lukijamme itse asiassa, bardit. Luomu V on todella imareltu ja ottaa nöyrästi tämän työn vastaan. Luomu V on tosi paljon nyt kyllä suunnitellut asiaa. Aika paljon, mutta vielä on paljon tehtävää edessä. Back to the basics, back to the avocado. Me tehdään avocado pastaa. Hei, mä halusin vaan tulla jakamaan tämän teille, koska Luomu V on erittäin innoissaan saamassaan mahdollisuudesta hostata nämä bardit. Bardit ovat parhaat.